Tervetuloa skeittaa coolisti toiseen oppituntiin. How to do an ollie. Kuinka tehdä ollie? Ensimmäiseksi astu laudalle, kuten jo edellisessä osassa opetettiin. Seuraavaksi ota hyvä asento näin. Ja paina alas heili, eli takapuolta jäntä. Ja työnnä etujalallasi edessä olevalla jalallasi noussia kohti. Joten näin skeittilauta nousee ja ilmassa paina jalalla hieman ja laskeudus. Koita tulla mennä turvallisesti skeittilaudan päälle. Muuten käy köpelöksi. No niin, tässä tulee yksi.